Tapahtuu, kun syntyy ajatus yhtyeestä soittamassa pahimpaan ruuhka-aikaan keskellä Helsinkiä. Luvassa on ainakin paljon ääntä ja valtavasti ihmisiä. Kun halutaan saada kaupungin keskusta puoleksi tunneksi sekaisin, on parasta pyytää paikalle Hanoi Rocks. Se on parvekkeen kaide. Sitten menin sitten tietysti toiselle puolelle, menin flengaan sinne jengoille. Putouksia? Ei, oh, yes, no, ei, oh, ei. Tuhannet ihmiset kokoontuivat ilta viiden aikaan Helsingin Aleksanterin kadulle kuuntelemaan rockia. Pystyt tekemään periaatteessa show vaikka tuolla pöydällä. Hyvä esiintyjä tekee niin 100-prosenttisen show vaikka olisi kaksi ihmistä, vaikka olisi ketään, vaikka olisi 2000, 200 000. Sä annat kaikissa aina, kun sä esiintyt. Mä ilmaisen mun fiiliksen asioista. Suurin osa rockbändeistä sanoo vaan, yeah dude, rock, sex, drugs, rock and roll, party, hardy dude. Ja sieltä ne näyttääkin. Mä digga olla suomalainen. Suomi on tosi hieno maa. Sen aina muistaa, kun lähtee rundaa tuonne ympäri Eurooppaan. Hanoi Rocks on soittanut Japanissa, Yhdysvalloissa ja ties missä. Mutta yksi paikka on vielä toivelistalla. Hanoi, Vietnamissa. Live in Hanoi. Hanoi Rocks, live in Hanoi. Ole individualisti, uskalla ole oma itsesi. Andy ja Mike on päässyt eteenpäin uralla katusoittajiksi.